Tervetuloa purjehduksen pariin. Helsinki on saanut tänä kesänä isännöidä useampaakin suurta purjehdustapahtumaa. Tämä kooste tulee Kaivopuiston edustalla käydystä Match Racingin EM-kisasta. Mukana mestaruusjahdissa oli 12 venekuntaa ja venetyyppinä käytettiin J80-luokan veneitä. Kommentaattorina meillä on tänään Tusse Talberi, tervetuloa. Kiitos. Ja tässä näemme sitten, minkälaisella radalla tuo kilpailu purjehdittiin. Kommentoisitko hiukan rataa? Lähtölinja asetetaan lähtöaluksen ja lähtömerkin väliin ja sieltä purjehditaan vastatuuliosuus ylämerkille, josta purjehditaan myötätuuliosuus alamerkille ja rata kierretään myötäpäivään ja kierroksia on 2-3 ja maaliin tullaan myötätuuleen. No, parit on aika tasaväkisin nuo veneet, jotka on vastakkain, että kyllä tämä on ihan puhtaasti purjehdusta ja sen arviointi, mikä kulloinenkin vene on alla ja sen trimmaaminen ja vieminen kovaa, niin kyllä tämä ihan purjehtijat ratkaisee. Ehkä se välitön kilpailu ja jatkuva paine siinä, että siinä on se oikeastaan se tärkein tekijä. Mitkä tehtävät teillä on veneessä kullakin henkilöllä? No siinä on perämies, eli kippari, hän ohjaa pelkästään venettä. Ja hänen edessä istuu sitten iso purjeen trimmari. Ja hän on Sebastian Bleckenberg, kippari on Staffan Lindberg. Ja sitten Bastin edessä minä istun. Mä hoidan Jenua trimmiä ja spinakkeria, pallopurjetta lenssillä. Ja sitten on keulamies Magnus Bori, joka hoitaa keulan. Varsinkin siinä on enemmän tehtävää sitten lenssillä keulalla. Että rannan lähellä ajetaan aina, ettei ei ole hirveät tuollaisia siirtymatkoja ja sitten maailmalla, jos purjehtii matchi, niin ei tarvitse ottaa venettä mukaan kilpailuihin, vaan kilpailun järjestäjät hoitaa aina venet. Vaan lennättää miehistön alas ja purjehtii sitten niillä veneillä, mitkä järjestäjät järkkää. Yksi suomalaismielenkiinnon kohteita oli siis olympialaisiin Suuling-luokassa valmistautuva Jali Mäkilä, jonka gastina Sami Tamminen ja Erkki Heinonen. He siis matkustavat myös Sydneyin, mutta Toni Okkonen oli nyt sitten täydentämässä tätä ryhmää, koska tässä Match Racing-kilpailussa siis miehistöön kuuluu 4 henkeä. Mutta Tusse Talberi, mikä sitten Match Racingissä on muuten se perusajatus, millä näitä kilpailuja viedään läpi? Kisathan ovat varsin pitkiä ja nytkin purjehdittiin torstaista sunnuntaihin. Eli purjehditaan karsintasysteemillä, jolla tässä kilpailussa saatiin jatkoon 6 miehistöä ja siitä 6 vielä karsittiin 4, jotka pääsivät semifinaaleihin ja semifinaaleista sitten finaaleihin. Eli varsin tyypillinen urheilukilpailu. Keli tuolla Helsingin edustalla oli tietysti hiukan vaihteleva riippuen kilpailupäivästä, mutta miten noin pääsääntöisesti tuo keli, millä tavalla se suosi purjehtijoita? Suhteellisen hyvin. Meillä oli ongelmia perjantaina saada ohjelma läpi, mutta purjehdukseen kuuluu vaikeat olosuhteet. Tässä kun Jali Mäkilän menoa katsotaan, niin millä tavalla tai kuinka hyvästä harjoituksesta tämä sitten kävi olympialaisiin, kun siellä on kuitenkin nyt yksi ylimääräinen mieskin? Teknisesti tämä on hieman erilaista, mutta taktisesti tämä oli hyvin lähellä ja kun oli 6 olympiamiehistöä mukana, niin tässä oli vastustajien tarkkailu myös mahdollista. Niin, todellakin kilpailussa oli mukana eri maista ja eri maiden olympiajoukkueista paljonkin edustajia, joten näin ollen päästiin hiukan mittaamaan myöskin sitä tasoa, mitä tuolla olympialaisissa tullaan näkemään. Lähtö on Match Racingissä kuitenkin yksi näitä perustekijöitä, jonka pohjalta voidaan lähteä ratkomaan sitten sitä, että kumpi voittaa. Ja siis tosiaan ideana se, että vain 2 venettä kerrallaan on kilpailemassa toisiaan vastaan ja voitoista ajetaan. Tässä on lähtövalmistelut, eli purjehditaan jo vastustajaa vastaan ennen starttia 4 minuuttia, mikä on aika erikoista. Ja tässä tapahtuu lähtö, joka on Match Racingissä erittäin tärkeä osa, koska pääsee heti alusta toista venettä peittämään. Tässä karsintalähdössä vastakkain on Suomen Staffan Lindbergin miehistö, jossa Thomas Hallberg, Sebastian Blehinger ja Magnus Bori. Ja heillä siis vastassaan Ruotsin Björn Hansenin kipparoima venekunta ja molemmat kuuluvat maailmanlistalla tuohon ihan 20 parhaan
joukkoon, joten sillä akselilla oli odotettavissa myöskin hyvät taistelut. Niin kuin tuossa aiemmin on käynyt jo ilmi, että tässä match racingissä myös tuo taktiikka on erittäin tärkeää ja ei välttämättä se ihan huippuvauhti. Kyllä, eli tässä yritetään poimia tuulen voimakkuuden erot ja suunnan erot samalla kun pidetään vastustaja perässä tai yritetään vastustaja ohittaa. Tässä Hansen kääntää Lindbergin perään sen takia, että vasen halsi on nostava, jolloin se on melkein pakko purjehtia siihen suuntaan, vaikka ne periaatteessa nyt seuraa johtavaa venettä. Ja tässä lajissahan kilpailut purjehditaan köliveneillä. Ja homman nimi tuolla radalla on se, että siellä on mukana seuraavat tuomariveneet, joten myöskin tuomiot päästään antamaan heti ja näin ollen jälkikäteen ei ihmeemmin näitä tuloksia puida, vaan ne puidaan sitten saman tien. Tämä on ehdoton edellytys urheilulle, jota seurataan. Yleisö seuraa. Ei voida odottaa protestikäsittelyjä, vaan ensimmäinen maalissa on voittaja. Ja tässä Staffan Lindberg ottaa rangaistuksen ja ehtii maaliin ennen Hansenia, joten lähdöstä tullut rangaistus ehdittiin ottaa ajoissa ja voittaja on selvillä tässä maalin tulossa. Näin siis Suomen Staffan Lindbergille arvokas voitto, kun Björn Hansen jätetään sitten kakkoseksi. Lauantaina päästiin purjehtimaan sitten puolivälieriä todella hienossa kelissä. Aurinko paistoi ja tuulta oli riittämiin, joten nyt sitten tilanne taas hiukan taktisesti varmaan muuttui, vai mitä Tusse? Taktiikka oli helpompi, mutta tekniikka vaikeampi. Ja tässä jälleen tiukka taistelukaksikko. Jochen Schumann, Andy Beechford, mutta sitten Jochen Schumann osuu tuonne Andy Beechfordin perään. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kolminkertainen olympiavoittaja saa tässä nyt sitten rangaistuksen. Joko peli ratkeaa tässä vaiheessa? Ei ole vielä ratkennut. Nyt pitää Schumannin vaan saada hyvä lähtö niin, että Schumann pysyy Beechfordin mukana. Ja tässä lähtee sitten Jochen Schumann taka-ajoon. Andy Beechford pääsee kuitenkin karkumatkalle, kun mennään kohti ylämerkkiä. Ja nyt sitten tosiaan vauhtia on huomattavasti enemmän kuin edellisinä karsintapäivinä. Ja tosiaan nyt sitten taktikoidaan ja teknikoidaan, mutta kyllähän siinä pientä taistelun poikasta tuohon loppusuoralle kuitenkin kehittyy. Joo, Schumann on oikealla puolella Beechfordia, jolloin hieman enemmän vauhtia, eli parempi shifti tai jotain, voi tuoda Schumannin ylämerkille ensimmäisenä. Ja kuten kaikissa purjehduslajeissa, niin myös tässä ilmeisesti kippari on se, joka sen viimeisen päätöksen tekee siitä, että millä tavalla mennään. Vastustajaa vastaan kippari joutuu, koska ne on sekunnin sisällä tehtäviä päätöksiä. Taktiikka tuuleen vastaan on taktiikko, joka suurimmaksi osaksi päättää, minne mennään. Ja tässä alkoi sitten olla jo puolivälierissä tosi kyseessä, nimittäin 4 parasta venekuntaa pääsi jatkoon ja pääsi semifinaaliin ja sitä kautta sitten etenemään tuolla. Tässä kuitenkin voittajaksi Iso-Britannian Andy Beechford IFS-purjein ja sitten Jochen Schumann joutuu jäämään nyt sitten tappiolle. Schumann kuitenkin pääsi loppujen lopuksi semifinaaleihin pienimmällä mahdollisella marginaalilla. Toiminnanohjausjärjestelmällä on tosi nopeata. Siellä kaikki tapahtuu eilen oikeastaan. Ja match racingissa on vähän sama juttu, että täällä tarvitaan nopeata päätöksentekokykyä ja pitää suhtautua ympäristöön sillä tavalla, että pystyy koko ajan vastaamaan niihin haasteisiin, jotka tuuli tai markkinat tai mikä tahansa asettaa. Ja siksi match racing on hyvä kohde meille. The sailing day is very nice. You have a good place to do match racing. Very nice for watching. I think one of the best in the world. Finally, in the final match against the French, we made sure to stay in the competition to survive for the semi-finals. So overall, we are still okay. We'll try and start ahead and win the race. Has it been easy sailing here? No, it's been very tricky. The conditions here are not easy. The wind is very shifty and very gusty, and the water's quite restricted, but makes for interesting sailing. Mikä on taktiikka huomiseksi?
voittaa. Tervetuloa takaisin Helsingin edustalle, jossa purjehdittiin Match Racingin Euroopan mestaruudesta. Ja nyt me olemme edenneet viimeiseen kilpailupäivään ja semifinaaliin, jossa mukana oli enää sitten 4 venekuntaa. Eli tuon puolivälierän voittaja Nicolas Selon oli saanut valita parinsa ja hän oli valinnut parikseen Staffan Lindbergin, eli suomalaisedustajan Jali Mäkilä oli tässä vaiheessa jo pudonnut pelistä pois. Eli nyt suomalaistoiveet olivat Staffan Lindbergin harteilla. Keli kuitenkin hiukan tyyntyi. Kommentaattorimme Tusse Talberi, miten se taas vaikutti tuohon sunnuntai-kilpailemiseen? Sunnuntai oli huomattavasti taktisempi päivä, jolloin ei ollut niin kiire manövereiden kanssa. Näkee, että tämä on suht rauhallista touhua, mutta tuulen kääntymiset pitää löytää oikein ja etenkin puuskat. Semifinaalissa pelin henki oli se, että vaadittiin 2 voittoa, jotta pääsee jatkoon. Ja tässä siis Nicolas Selon ja Suomen Staffan Lindberg käyvät kovaa taistelua. Ja Lindberg purjehti erittäin hyvin, on tällä hetkellä tässä matsissa kärkipaikalla. Mites kommentoisit suomalaisten menoa? Alussa oli hyvin, nyt tässä ylämerkillä Selon pääsi oikealle puolelle ja pystyy pitää Lindbergin pois merkiltä ja Selon kiertää ensimmäisenä, mutta Lindberg oli tämän luovin alussa johdossa. Eli Spinnakerin nostossa Lindbergin miehistö on hieman perässä, mutta avotuulella takaa tulevalla on hieman etua, koska voi peittää edessä olevaa, jolloin Lindbergillä on kaikki mahdollisuudet tällä avotuulella mennä ohi. Ja näemme, miten Lindberg yrittää peittää Selonia jippaamalla tuulen päälle. Ja tässä on siitä kiinni, kuka haistelee tuulen voimakkuuden oikein ja purjehtii oikealta suuntaan niin, että veneen vauhti kohti alamerkkiä on paras mahdollinen. Nyt kun keli oli kuitenkin suhteellisen tyyni ja näistä taktiikoista ja tekniikoista tässä on jonkin verran puhuttu, niin mitä se sitten tuolla tyynellä kelillä vaatii se toisen ohittaminen, koska kuitenkin suhtkot samaan tahtiin siinä kuljetaan? Vaatii rauhallisuutta, eli vene pitää vauhdissa ja tässä Lindberg hävii hieman Spinnakerin alasotossa. Selonin alasotto oli parempi, vene kiersi merkkiä rauhallisemmin. Tässä Lindberg tulee takaisin vasemmalta laidalta ja Selon menee edestä tässä toisella luovilla. Lindberg protestoi vastakäännöstä, mutta se oli tehty ajoissa, joten protestia ei hyväksytä. Staffan Lindberg jatkaa kuitenkin taistelua kovaa vastustajaa Nicolas Selonia maailmanlistan 16 rankattua purjehtijaa vastaan ja taistelu täydessä käynnissä edelleen. Joo, Lindberg on päässyt eri rytmiin kuin Selon ja Lindberg on oikealla puolella, jolloin Lindberg pystyy kääntyy pois oikealle ja nyt kun tullaan ylämerkille, Lindberg pystyy blokkaamaan Selonin kääntämästä, jolloin Lindberg tulee tässä ensimmäisenä merkille, mutta ei käännäkään, koska kannattaa hidastaa vauhtia ja odottaa, että Selonin keula on väärään suuntaan ja sitten vasta lähtee. Eli tämä erottaa match racingia normaalipurjehduksesta, että kiire ei ole minnekään, kunhan vastustaja hävii vähän enemmän tässä. Ja Lindberg rauhallisesti odottaa, että Selon hävii enemmän tässä tilanteessa. Nyt Lindberg lähtee alas, nostaa spinnakeripurjeen ja Selon hävisi tässä pari venemittaa, jotka voi olla ratkaisevia, koska avotuulella ei haluta vastustajaa ihan niskaan hengittämään. Ja tässä Lindberg on jiipannut, mutta Selon löysi tuulen paremmin ja Selon ohittaa tässä Lindbergin miehistön ratkaisevalla viimeisellä avotuuliosuudella. Ja näin siis sieltä Nicolas Selon, italialainen, on ottamassa sitten kuitenkin tässä semifinaalilähdössä voittoa Suomen Staffan Lindbergistä. Joka tapauksessa suomalaisilta myös aivan loistava purjehdus ja näin tullaan sitten maaliin. Nicolas Selon on ykkönen ja Lindbergille sitten niukka tappio.
metrillä hävisivät. Tässä toinen lähtö. Lindberg ottaa paremman lähdön oikealta puolelta. Chelon joutuu kääntymään suht heikkoon tuuleen ja Lindbergillä on parempi vauhti ja pääsee kääntymään oikealle, mikä todennäköisesti tänään on ollut parempi puoli. Molemmat sinne voivat mennä, mutta parempi sen sinne pääsee. Näin ollaan ensimmäisellä kierroksella tulossa sitten kohti alamerkkiä, eli ollaan myötätuuliosuudella. Ja suomalaisen Staffan Lindbergin kipparoima miehistö on tällä hetkellä kärjessä pitäen takanaan Nikola Chelonia, mutta mikäs nyt on tilanne? Tilanne on hankala, koska Chelon pääsi oikealle toisella luovilla ja ohittaa tässä Staffania, joka joutui vasemmalle. Ja nyt ne tulevat ylämerkille viimeistä kertaa ja Lindberg on nyt perässä ja joutuu tekemään kovasti töitä, että pääsee ohi. Niin, Lindbergillä oli tässä vaiheessa tiukat paikat. Tämä olisi ehdottomasti edellyttänyt voittoa, mikäli hän olisi halunnut vielä saada tuon pelin jatkumaan, eli silloin olisi purjehdittu vielä kolmaskin startti. Mikäli Nikola Chelon ottaa tästä ykköstilan, menee hän sitten suoraan tuonne vihoviimeiseen finaaliin. Ja näin Nikola Chelonin johdolla sieltä tullaan. Ja ei siinä paljon eroa ole, mutta ei oikein mitään tehtävissäkään. Joo, välimatka ei ratkaise, vaan voitto on tärkeä. Ja näin Italian Nikola Chelon ottaa toisen voiton ja menee näin ollen toiseksi veneeksi finaaliin, kun me lähdemme sitten katsomaan toista semifinaaliparia. Ja siellä ovat vastakkain Jochen Schumann ja Andy Beechford. Nyt on tilanne tiukka, sillä vain toinen menee jatkoon. Tässä Beechford yrittää pitää Schumannia pois merkiltä. Kuitenkin tilanne on se, että Schumannin pitää jossain vaiheessa saada tilaa, jos pysyy oikealla halssilla. Ja tässä tulee protestitilanne, joka ratkaisee todennäköisesti koko kilpailun ja Beechford saa rangaistuksen ja voi ehkä päästä merkille ennen, mutta ei jätä tilaa Schumannille. Schumann tunkee kuitenkin merkin väliin. Ja Beechford saa toisen rangaistuksensa ja tämä rangaistus joudutaan ottaa heti ja Beechford täten tulee häviämään tämän matsin. Ja tässä nähtiin kuitenkin ehkäpä sellaista match racingia parhaimmillaan, eli siinä oli tiukkaa taistelua, siinä oli myöskin tätä tuomaripeliä jonkin verran. Millä tavalla sitten veneet ilmoittavat näistä protesteista? Millä tavalla tuomari tietää, mikä on tilanne? Se on keltapunaraidallinen lippu, joka välillä näkyy heiluvan veneestä, niin silloin tuomarit antaa ratkaisunsa vihreä V-lippu tai sitten veneen väri, eli keltainen tai sininen. Ja tässä siis pelin henki edelleen sama, että kahdella voitolla pääsee sitten myöskin tuonne finaaliin, joten eihän tilanne tietysti vielä tähän ensimmäiseen kierrokseen ratkea. Tässä vaiheessa, kun Beechfordilla on vielä yksi rangaistus päällä, niin selvä on, että Schumann tulee ottamaan toisen finaalipaikan. Ja näinhän siinä käy, että Jochen Schumann pääsee toisena tuonne finaaliin, eli saa siellä vastustajakseen Nikola Chelonin, kun tässä joutuu sitten Iso-Britannian Andy Beechford taipumaan. Ja näin Schumann kirjaa tuon arvokkaan finaalipaikan ja hän on siis vielä mukana taistelemassa Euroopan mestaruudesta. Kun me menemme sitten pronssiotteluun ja siellä vastakkain Andy Beechford ja Suomen Staffan Lindberg. Ja Lindberg joutuu väistämään Beechfordia juuri lähdön jälkeen, mutta Lindberg pysyy edessä ja protestia ei hyväksytä. Lindberg tässä pääsee kääntymään Beechfordin eteen, jolloin Beechford joutuu pois pakkituulista ja Lindberg johtaa tätä yhdestä poikki pronssiottelua. Mutta veneet menevät eri puolille, jolloin riski on, että Beechford löytää paremman tuulen, mikä toteutuu tässä, kun veneet kiertävät ylämerkkiä. Ja Beechford siis liilanvärisin purjein ja perässä sitten Suomen Staffan Lindberg. Ja töitä tehdään hartiavoimin, pelissä kuitenkin Euroopan mestaruus pronssi. Lindberg on saavuttanut Beechfordia, mutta on vasemmalla halssilla ja joutuu väistämään Beechfordia. Beechford tekee protestin, joka menee läpi ja Beechford sen lisäksi pitää johtoa ja nyt tämä pronssiottelu on kyllä ratkennut.
Ja näin siis Andy Beechworth liilanvärisin purjein matkustaa kohti Euroopan mestaruuspronssia, mutta hieno viikko kuitenkin Suomen Staffan Lindbergiltä ja hän jää nyt sitten kilpailun 4. kun me siirrymme sitten jo ensimmäiseen finaaliin ja siellä vastakkain ovat siis Nicola Gelon Italia ja Jochen Schumann. Ja Gelon johtaa ensimmäisellä ylämerkillä, kuitenkin Schumann tarpeeksi lähellä, jolloin tämä vielä myötätuuliosuus voi vaihtaa asetelmia. Ja tilannehan oli se, että 2 voitolla selviää Euroopan mestariksi. Me olemme nyt siis toisessa finaalilähdössä. Jochen Schumannilla on alla jo 1 voitto, joten hänellä on tietynlainen etulyöntiasema, kun tätä toista viedään läpi, tai ainakaan tämä ei vielä ratkaise mitään. Ei, mutta tässä on Schumann toisessa johdossa, mutta Gelon on tunnettu terrieri, joka yrittää loppuun asti ja veneet lähtevät Lenssille suhteellisen tasaväkisin edellytyksin. Ja tällä hetkellä siis kolminkertainen olympiavoittaja kovalla vankalla rutiinilla Jochen Schumann vetää tässä tätä kaksikkoa, mutta kuten kuvakin kertoo, niin ei siinä isoa virhettä ole varaa kyllä kummallakaan tehdä. Sen verran on hyvät kyttäysasetelmat molemmilla. Gelon pystyy ottaa puuskan, joka sattuu tulemaan hänelle, mutta se mikä erottaa huipputekijän on se, että pienestä edusta saadaan aikaiseksi voitto. Eli tässä tämä jiippi onnistuu juuri oikealla hetkellä, kun Gelonin venevauhti on selkeästi Schumannia nopeampi. Eli oikea toteutus siihen sopivaan tuuriin. Ja näin siis Italian Nicola Gelon on noussut kärkipaikalle ja senhän hän ehdottomasti tässä vaatiikin ja tarvitsee, koska silloin peli on 1-1 ja silloin vielä ratkaisut jäävät 3. purjehdukseen ja Nicola Gelon pystyy sitten tässä ottamaan tuon ykköstilan. Ja Gelon jatkaa hyvällä lähdöllä 3. finaalissa. On oikealla puolella, jolloin pystyy pitämään Schumannia ulkona. Kuitenkin Schumann protestoi lähellä olevaa käännöstä, mutta tuomarit antaa vihreän lipun ja Gelon pysyy vasemmalla puolella hienoisessa johdossa. Ja tässä nyt on sitten Match Racingin Euroopan mestaruusratkaisua ehkä parhaimmillaan, kun tosiaan purjehdittiin nuo kaikki 3 purjehdusta, eli mikään ei ratkennut. Ja nyt molemmilla venekunnilla vielä siis tässä vaiheessa kuitenkin mahdollisuudet tuohon Euroopan mestaruustitteliin, ja sehän luonnollisesti luo tähän loppumetreille vielä oma jännitysnäytelmänsä. Kyllä täällä ensimmäisellä luovimerkillä Schumannilla oli sisäpuolen tila, mutta Gelon piti Schumannin ulkona ja odottaa, kunnes saa pysäytettyä Schumannin, ja nyt Gelon lähtee merkille johdossa, joka on ansaittu erittäin kypsällä purjehduksella. Ja siis tästä joukostahan Nicola Gelon ja Jochen Schumann normaalisti Suuling-purjehtijoita ja menossa tuonne Sydneyn olympialaisiin. Eli tässä myöskin sitten vähän otetaan mittaa ja katsotaan tosiaan sitä tahtia sinne Sydneyä varten, joka ehdottomasti varmasti kuitenkin purjehtijoille on se kauden päätavoite. Kyllä, purjehduksessa on sen verran arvokilpailuja, että olympialaiset nousee selkeästi muiden MM-kilpailuja muiden eteen. Ja tässä 3. finaalilähtö siis edelleen menossa. Ja Tusse Talberi, kommentaattorimme, minkälaisessa tilanteessa tällä hetkellä kuljetaan? No tällä hetkellä Gelon on saavuttanut sen verran etua, että kun lähdetään toiselle luoville, niin Schumannin mahdollisuudet päästä ohi tässä vaiheessa rupeaa olemaan hyvin heikot. Eli tässä vaiheessa kärkiveneen osalta ei ole oikeastaan odotettavissa edes minkäänlaisia virheitä. Gelon ei tänä viikonloppuna tehnyt montaakaan virhettä, jolloin Schumannilla jäi viimeinen mahdollisuus. Ja näin siis Nicola Gelon 3. lähdön voittajaksi ja italialainen voittaa myös Euroopan mestaruuden runsaslukuisen suomalaisyleisön edessä. Loistava päätös loistavasti sujuneelle kilpailuviikolle ja Euroopan mestaruushopealle Jochen Schumann. It's the first time that I sail European match racing.
and I think it's better stop here. No, it was a good final, and we were leading after the first match, and although the second match there was a chance to keep that winning, but then we missed that match ball, and finally he didn't give us another chance in the very last match. So I think it's a really good, well-deserved win for the Italians. Näin olemme saaneet pakettiin Match Racingin Euroopan mestaruuskilpailut Helsingin edustalla. Kiitoksia kommentaattorimme Tusse Talberi. Kiitoksia. Ja seuraavan kerran tietysti suomalaismenestystä odotetaan Sydneyn olympialaisissa, jossa meillä on vahva purjehdusedustus, vai mitä? Kyllä on. Tällä kertaa on todellakin. Niitä oli mahdollisuuksia useammassa luokassa. Vänta Riihala, mitkä aikaa.